Hello, tänään esittelyssä Luhtikatu 3. Käykäähän piremmälle. Noin, saadaan ovikin kiinni. Ensimmäisenä pääsemme olohuoneeseen. Iso, avara olohuone löytyy käyntiparvekkeelle ja superiso ikkuna. Tulee ihanasti luonnonvaloa. Ja täällä on käytetty tila mukavasti, on vähän kaiken näköistä somistetta ja sit on tehty työtila tähän hienosti. Sen jälkeen pääsemme eteenpäin, mennään keittiöön. Täällä on myös ihanasti luonnonvaloa, super paljon. Toki myös löytyy hyvät valasimet, ihanat LED-valot siellä. Ja sitten ihan kattolamppu. Iso ikkuna, sen taisi jo mainita. Sitten löytyy siisti uusi jääkaappi, jossa on hyvän kokoinen pakastin myös. Mahtuu pöytä. Ihan kätevästi siihen, miksei pienempikin. Siihen mahtuisi ehkä jopa 4 paikkaa. Ja tohon nurkkaan myös voisin kuvitella, että mahtuisi pöytä hyvin. Siinä on ihanasti tällainen vanha liinavaatekaappi. Sisustuselementtinä kauniisti. Mutta löytyy integroidut kaikki kodinkoneet ja super paljon kaappitilaa, mikä on törkeän hyvä, koska on muuten suht pieni tila, niin saa kaikki mahtumaan. Ja löytyy myös astianpesuhuone. Makuuhuone. Tää on ihan valtavan iso tila ja myöskin ihanasti tulee paljon luonnonvaloa. Täällä on vähän käytetty tehosteseinää, tuomaan ehkä tilaan vähän jotain fiilistä. Ja sitten löytyy myös super paljon kaappitilaa, mikä on erittäin hyvä. Tää on kuitenkin kolmio, eli mahtuu useampikin ihminen elelemään, niin saa kaikkien pyyhkeet ja lakanat sun muut mahtumaan tänne. Sitten matkalla yhden pysähdyksen taktiikalla pääsemme kylpyhuoneeseen. Täällä on myös kaikki uudet pinnat. Löytyy hyvin säilytystilaa myöskin. Ja sitten on työtason alle on kivasti tehty paikka pesukoneelle. Sitten löytyy peiliä, voi vähän tässä juksilla laitella kauniisti. Ja sitten löytyy ihan peilikaappi sekä sitten suihkukoppi, minkä tosin saa aika hyvin noi ovet pois myös, eli saa lisätilaa kätevästi, mutta sitten kuitenkin pystyy muun kylppärin suojamaan kastumiselta, jos sitä tarvii käyttää. Sitten mennään eteenpäin. Täältä löytyy hyvin säilytystilaa vaatehuoneesta. Siellä on superhyvin organisoitu kaikki kimpsut ja kampsut. On siellä omilla paikoillaan. Tässä löytyy myös eteisen kaapit. Täälläkin on hyvin tilaa. Mahtuu vaatteita ja kenkiä. Ja sitten viimeisenä tää on nyt käytössä työhuoneena, mutta miksei vaikka toinen makuuhuone tai joku muu mahdollinen tila. Mut super ihanasti käytetty tääkin tila. On säilytystilaa saatu lipastolla ja hyllyllä ja löytyy työpöytä ja kaikki mahdollinen ovi myös tässä huoneessa, niin saa häiriötekijät pois. Viimeisenä päästään parvekkeelle. Tää on ihan koko asunnon helmi, yli 7 metriä leveä ja syvyyttäkin löytyy. Ja 2 sisäänkäyntiä molemmista työhuoneesta ja olohuoneesta. Eli ihan saa vaikka koko helahoidon tuuletettua samalla kertaa. Sitten liikutaan. Lasitettu, eli ei sääolosuhteiden armoilla niin kauheasti kuin ihan avoin. Ollaan 4. kerroksessa, eli ei ihan kauheasti kuulu kaikki liikenteen melu, jos sellaista on. Ja mitäpä muuta. Tässä on aika hyvä ottaa vaikka aurinkoa. Eli jos kiinnostuit asunnosta, tämä ja monta muuta helmeä löytyy MG Asuntojen nettisivuilta. Käy kurkkaamassa. Jee!